Ja kuten näette, ei siinä kauan mennyt. Okei, siinä meni kyllä aika kauan. Ja tää näyttää aika eeppiselle muuten. Kattokaa tätä asetta. Kattokaa, siis siinä on tähtäin, se on pistooli. Ottakaa siihen hetki. Otan hörpyn maukasta vissyä. En ole sponsoroidun. Miten mä en osaa puhua taas? Vissy ei sponsoroi minua, mutta ei sille mitään väliä. Joten nyt jos me koetetaan vähän niinku testata tätä asetta. Meiköhän nää on oikeesti menossa nää zombit? Ne ei osaa kävellä tossa suoraan. Oh no. Hello, onks siellä taas se sellainen iso hessu zombi? Joo, just toi. Hei, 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 mitä sulle kuuluu? Haluutsä vähän Boomhildasta päähän? Se kuoli jo! Vai kuoliko? Se kuoli jo, miten nopea toi oli, mitä ihmettä? Miten nopeeta toi oli? Miten nopeeta toi oli, mitä ihmettä? Mä voin niinku kolme laukaa siihen. Oh my god, tää ase on niin hyvä, kattokaa nyt tät. Kattokaa nyt kuinka hyvä tää ase on, siis oikeesti. Jotenkin tulee mieleen kyllä aika vahvasti Mustangin salli. Ja minusta tuntuu, että toi on niinku vähän suunniteltukin aika samanlaiseksi kuin se ne. Niinku, tai siis, ei tietenkään samanlaiseksi kuin... Tää ei ole mikään granaatin heitin. Mut siis, kuten näette, tää on niinku periaatteessa Reagani. Missä on tosi tarkka tähtäin ja enemmän ammoa lippaas, niinku näittekö työ. Ja nyt, okei, näköjään me just todistin mun strategian. Että kuten näette, nyt tuolla mulla on kolme... Otetaan tää minappi vaan tähän. Mulla on kolme noita kuviota tuolla. Joten se meinaa, että mie saan palkinnon, kun mie menen hakemaan sen. Kakkosgeneraattoriin menetetään. Sillä ei mitään väliä, koska mä en tarvi backupunchia just nyt. Joten mie voin antaa sen ihan vapaasti mennä. Mutta me tehdään silti silleen, että me otetaan tällä rundilla yksi eloon. Ja sitten me mennään ottamaan meidän palkinto. Jee, palkintoi, kivaa, palkintoi, jee. Palkinnot on... Oh no, Kiitos. Boom, Hilda. Boom. Tää on niin hyvä se. Oh no, hetkinen. Nyt mun pitää muuten vähän varoa. Mihinköhän toi zombi oikein astuu? Se astuu tähän. Okei, nyt mun pitää vähän russata kyllä. Nimittäin se astuu just tähän. Joo, me tiiän. Tää takia varoittaa vielä minun. A giant robot comes this way. Joten mä en halua olla tosilla, kun se astuu tohon. Oh no! Oh no, se astuu muuten tähän. Toi... Oh my god. Toi oli liian lähellä. Nyt mä en oikein tykännyt tosta. Mun pitää... Oh, me unohdin, että yhden jäljelle. Toi oli aika lähellä. En oikein arvostanut tota. Joo, kolmannen näköjään putos. No joo, just. Milloin se ei putais? Rasittavia kyllä hieman, kun noin nappaa noit generaattoreit, mut... No, kun niit... Oh no! Oi vitsi! Mitä ihmettä, se on niinku... Se niinku läppäs minu... Oh no, en me saa sinua tapettua, niin mee vaan ohi. Oh, nuke. Crazy dive! Näittekö työt on oikeesti? Toi oli taito. Mun ei kyllä ehkä ihan hyvä olla tässä kohtaa nyt just. Ja se robottika ei ole nyt just tullut. Hetkinen. Tuossa koneessa oli pinkki... Eiku toi keltainen hehku, ei... Se voi meinata jotain. Ihan tuollaiset pienet asiat voi meinata jotain tuossa mapissa, koska minkä takia lentokone muuten hehkuisi keltaisena? Minkä ihmeen takia? Selittäkääpä se mulle. Niin. Sen takia me otan tuollaiset pienetkin asiat. Tai niinku, ne kannattaa kattoa. Ihan vaan vaikka se olisi niin tyhmä. Hei, mä haluun ton maksamaan. Hello.
mä haluan nyt jättää sen yhden oikeasti jäljellä. Mites? Näitä on nyt kaksi jäljellä. Näin. Onko se ei zombi, kun tuolla menee toi äijä. Joten nyt me mennään hakemaan meidän palkinto. Jee. En tiedä yhtään oikeastaan, mitä kaikki se pystyy tulemaan, mutta me on kuullut, että sieltä tulee päkäpansattu aseit ja perkkei. Kaikkea tollaista kivaa. Mut käydään tsekkaamassa. Nyt ei mulle kelpaisi joku päkäpansattu ase ihan puuta vaan. Koska tää MP40, no se toimii, mut siis... Ainahan voi parantaa, eikö? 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 Tää Boom Hilda, kyllä tää on jotain niin loistavuutta. Ihan oikeesti. Tää on jotain niin loistavaa. Tää on niin tyylikäs ase. Siis kattokaa tuota Backupunch-kammoa. Se on niinku tollain läpinäkyvä, mutta sit se niinku heijastaa ja... Mä en tiedä enää mitä sanoa. Meistä mä pitäis napata Claymoret tässä samalla. Muistan, että tuossa oli Claymoret. Täällä on laboratory. Mä en oo vielä mennyt downeihin kertaakaan, miettikää sitäkin. Ah, mä en oo napannut mun double pointsiakaan. Se meni kiinni. Hold X to select reward, hold X to open box. Haluan avata boxin kyllä. Ha, me sain aseen. Minkä me sain? Kattokaa nyt, kattokaa. Päkäpansattu Galil. Saanko me toisen palkinnon? Perkki? Mikä perkki? Double tap? Feel for... Ah, me pystyn vieläkin tekemään yhden. Mitä? Mitä? Maksammo? Please? Please? Ei mitään. Mulle kelpaa kyllä ihan tota... Nää kaikki. Okei, okay, joo. Mie sai just pienen perkin päkäpanssatun aseen ja maksammon ilmasiksi. Jos siinä ei oo mitään, niin missä sit on? Ottakaa, mä otan mut tulee niinku kuuma herran aika. Liian kovat paineet tulee pelatesta mappiin. Ottakaa, mä vielä vilkasen nopeasti. Kello on... Ton verran on mä aika kauan jo pelannut. No jaa, mut sillä ei oo mitään väliä. Nyt! Tässä mapissa olisi kyllä aika paljon vielä tekemistä, mutta valitettavasti mä en tiedä niistä paljon. Niinku esimerkiksi just noi staffit. Niin... Mä en tiedä niistä mitään. Paitsi noi osat. Mut mä en tiedä yhtään, miten niitä kasataan, missä ne osat on, miten niitä pystyy tekemään. Joten tota... Mä en aio ryhtyä oikeesti siihen. Mä en nyt aio lähteä selvittämään enempää. Mä haluun nyt vaan... Tuultavamminkin pelata tän mapin siihen asti, että me downitan. Niin katsotaanko, niin se downitus tapahtuu niinku tällä rundilla. No silleen, hei, kattokaa nyt. Ei se kuole, vaikka me ammun sit. Tai sit me on vaan tosi huono ampuma. Mutta siis miettikää, se vaikka räjähtäis, kun se ammut sit, ja sit se on niinku silleen, sulle tulee joku salain palkinto johonkin ja jotain. Kauhean siisti, jos sellainen niinku... Jos se olisikin osa easter eggia, en mä edes tiiä. Se saattaa ollakin. Mun saattaa olla vaan maailman huonoin tää. Oh no. Onneksi toi äijä ei astu tähän vielä. Kattokaa nyt tätäkin. Oh hello, sieltä tuli joku droppi. Fitsi, mä menisin jäädä jumiin yhteen kulmaan. Hoplaa. Tyylikkäästi ohitamme kaikki pahuudet. Ja napautamme hedun 15 zombia kerrallaan. Koska Boom Hilda. Tää on oikeesti niin loistavaa se. Mä en voi valehella tollaista asiasta. Ja Claymoret. Kaikki. Kaikki kivat ja mahtavat asiat on mun hallussa tällä hetken. Haha. Mä tykkään tästä pelistä. Mä vaan tykkään tästä pelistä. Mut ihan oikeesti, nytkin mulla on just niinku double tappi. Hetken, mä tarvin ton. Mä vaan haluun päästä niinku pitkälle. Vaikka just tota niinku... 25. Mä en tiedä, mä saatan kuolla robotin astumiseen siinä vaiheessa, mut tota... Sillä ei ehkä mitään väliä.
Nyt mä en oikein tiedä, että yleensä niinku tässä vaiheessa tätä peliä tulee aina tällainen niinku, että mitä sitten? Mä en oikein tiedä, koska tässä vaiheessa varmaankin me alkaisi, koska mulla on asiat niin hyvällä mallilla tällä hetkellä, me alkaisi varmaan just tekee jotain easter eggia, mutta kun on sellainen harmittava asia, että mä en tiedä yhtään miten se tehdään, niin mä en oikein tiedä. Mä en ehkä halua edes yrittää. Me sain muuten maksaa mun tuolta. Mä en ehkä käy hakemaan sit. Katsotaanko, en mä en ehkä käy hakemaan sit. Enä mie vaan ammu näitä kaikki. No niin, no tietysti sekin on olemassa, joo. Maksammo? Kiitos. Se onnistui vielä, mie sain sen. Oh no. Okei, okay, instakill vielä. Tää nyt toimii aika hyvin tää juttu. Kattokaa nyt tätä. Tää juttu toimii paremmin kuin mie luulin. Mut tuolta tulee 2. 3. 3 robottia samaan aikaan. Tää ei voi olla hyvä juttu. Oh no. Seuraavaksi astuu... Ai niin vitsi, kun nää tulee hitaasti. Oh. Minkä takia nyt se lamput muuten olisi jalois? Sitä mä en oikein ymmärrä. Koska eihän ne mitään tota... Ei ne mitään hyödytä. Noi, niitä niinku... No! Ei oo totta! Tää mulkku robotti äijä. Ei oo totta. Ei oo totta. Mun peli saattoi olla just tässä. Kattokaa ne, mä teen saman virheen kuin viime kerralla. Oh god. No. Pahoja ihmisiä. Paljon pahoja ihmisiä. Toi robotti nimittäin ratkaisi sen. Se on näköjään toi robotti, mikä tekee oikeastaan aika paljon eroa tähän peliin. Nimittäin ilman tätä robottia mä olisin saanut vedettyä tuot junaa ja en mä olisi mihinkään kuollut. Okei. Okay. No, kokeillaan ottaa perkit takas vaan ja lähtee pelaamaan. Tai... Oh no! Muta! Oh no! Sattuu muta! Me unoin jo kokonaan, että muta hidastaa niin paljon. Ai oi. No. Oh no! Please! Kiitos! Ihan rauhassa! Hengitystä! Vissyä. Nyt on liian tiukat paikat. Mennus yleensä... Mä olisin jo kuollut tässä vaiheessa. Mä en oikein tiedä mitä. Jätetään nyt pari zombia vaikka jäljellä. Herranen aika. Se robotti, siis se iso robotti niinku tallas siihen päälle. Ja sit se tulee se, niinku se zombirobotti. Se mikä niinku on tosi ärsyttävä, you know. Niinku. Siis se, kenet voi ampua täällä Boomhildalla 3 shotista päähän. Niin se... Se tuli ja ratkaisi sen lopullisesti, kun se vetäisi minun sinne keskelle. Se oli aika äkänen. Mä en oikein tykännyt siitä. Mut tiettäkö muuten miten, me saan vielä paremman idean nyt. Tän lamentationin sijaan... Hetken, tuolla on muuten 3 zombia. Sniped. Ja me mennään tota... Okei, pari perkkiä nyt tässä samalla ja sitten me mennään boksille. Nimittäin... Mä en oo ihan varma, onko tässä mapissa Reikan 2, mutta jos on... Koska mun tiedäkseni se lisättiin kaikkiin mappeihin, mutta en mä ole varma, että lisättiinkö sitten niinku tähän, että onko se joku sellainen hyvin epätasapainoinen asettaa jotain, mutta en mä tiedä. Sen takia mä haluan selvittää, koska mulla on 25 tonnia melkein piste. Onko tänne tulossa robottia? Ei ole tulossa robottia. Niin kuin näette, toi yksi kone hehkuu. Ah. Säätyä. Holy area. Conversion process interrupted. Näin. Kiitos. Nyt. Speedcola. Kiitos. Hetken, ammuinko me yhden zombin vahingossa? Tota. Niin nimittäin oli 2 äsken. En mä ole ihan varma. Kannattaisiko mun ottaa quick revive enää, koska minusta tuntuu, että mulla olisi enemmän käyttöä vaikka...
jollain muulla perkillä. Ehkä mun pitäisikö ottaa se randomizer-perkki juttu. Mut nyt kuitenkin saamme luvan mennä random boxille. Tääkään generaattori on muuten päällä, joten mä en saa boxia. Pakkohan tää en oo tehdä. Oh no, hello. Hello. Kiitos. Kuvittelenko mä, vai onko nää ykkös- ja kakkosgeneraattori paljon nopeampia napata? Kun joo, mä otan tän. En mä tarvi oikeesti Galilee. Se on hyvä ase. Älkää silleen miettikö, mut minusta tuntuu, että me otan tai saan kuitenkin jonkun paremman täältä chestistä. Oliko toi niinku joku nauru? Kuulosti enemmänkin taas niinku niinku se ei kuulostaa mitenkään naurulle. Mitäs nytte? Mä menetin sen mun päkäpanseltun Galilin, mut hetken muuten, saaks Galilin mitenkään muuten täältä? Me saatoin just tehdä tosi tyhmästi. Oh god! Me tein tosi tyhmästi. Missä on boksi? Mä haluan tietää. Eiks tää niinku tiedä mukaan mitenkään, että missä päin mappi on boksi? Oi oi. Tästä ei voi tulla kivaa. Jos mä joudun etsimään sen täältä. Ja sit se on siellä varmaan siellä kirkolta jossain. Niin joku hetken. Jääkö se olla tossa? Onko se muka tossa? Ei. Me tein muuten aika tyhmästi. Galilee on hyvä ase, mutta me luulin, että se on nimittäin yksi toinen ase. En mä oikein ehkä tykkää tästä niin paljon, mutta siis ei tääkään huono ase ole. Nää on oikeastaan aika Galileen kanssa saman tasoinen, mutta se Galilee on backupansattu, niin kuin please. Hetkinen, mehän me pystyn mennä muuten backupansaamaan tän! Kyllä vain! Mehän unohin kokonaan, että mulla on kaikki generaattorit. Magna Collider, eli Magna Collider. Me ei muuten käynyt hakemaan ollenkaan neljättä perkkiä. Ei sillä ole mitään väliä. Kuka tarvii neljänsi perkkejä, kuka? Tuo yksi lentokone hohtaa. Ja minua häiritsee se. Se varmasti liittyy jotenkin tähän juttuun. Ei se voi olla liittymättä. Minkä ihmeen takia yksi lentokone hohtaisi tolleen, ihan niin kuin noin kaikki toiset muutkin, taas niin kuin hieman piilotetut jutut tässä mapissa. Ja yleensäkin zombeissa. Minkä muun takia se hohtaisi? Niin kuin näette. Se hävisi. Tuolla. Emme osu siihen. Se menee aika nopeasti. Oh, hello, tässä on Mr. Boxi. Tää on aika muuten hyvä tää ase kanssa. Okei, me ehkä oli kuitenkin oikees, mutta enhän me muistanut, että mulla ei backupansi auki ollenkaan. Sen takiahan me luulin, että me oli väärässä. Kattokaa tät! Kattokaa tät tuli tehoa! Nyt me vähän kyllä overextendasin. Okei, nyt me käytän liikaa väärin sanoa. Jos te ette ymmärtäneet, niin ehkä vähän liian pitkään ampumassa. Teidän ei kannata olla liian pitkään ampumassa taas niinku zombilaamaa kerrallaan, koska siinä vaiheessa, kun sä tappaa niin monta niitä, niin ne alkaa spavnaamaan sun taakse. Ja jos ne alkaa spavnaamaan sun taakse, niin sulle käy tosi pahasti. Mut nyt tiettekö miten, me heitetään yksi boksi, koska me todellakin pystytään tekemään fire sale! Onks tässä mapis fire salekin? Hamri, ei. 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 Nyt me voin muuten ottaa boksia aika vapaasti. Tehäs näin. Aha! Me otin sen tuon Boomhildam tilalle, koska me haluun... Nyt te saatatte... Okei, te saatatte ensiksi haukkuu minuun, me on aivan täysin tyhmä. Mutta mä tein kuitenkin fiksumman päätöksen, koska toi Boomhilda, vaikka se onkin varmaan... Se on varmaan silti paras ase ikinä, mutta minua ei sille oikeastaan kiinnosta muu kuin pisteet tässä vaiheessa peliä ja sellainen ase, millä saa tapettua niitä jatkuvasti koko ajan vaan. Niin nyt me saa muuten backupansattua tämänkin aseen. Mie en ole ennen backupansannut. No tässä tulee Porters Reagan 2, Mark 2.
Niin tota, tällä aseella saa pisteitä. Ja sit jos tästä aseessa loppuu ammot, niin pim, MP40. Mut se ei ole järkevää, että te piette kahta sellaista asetta, mitkä voi tappaa tosi nopeasti, koska yleensäkin jos ne tappaa tosi nopeasti, niistä loppuu ammo tosi nopeasti. Joten sen takia me vähän niinku tein toisen päätöksen. Se on vähän sama sillä, kun me muistamme, me pääsin verryktiin. Me otin Reikanin tilalle sen STGn. Kaikki olisi, itse, herran aika sitten Reikanin tilalle STGn. Noobi, osaat se pelata te peli ollenkaan. Okei, nyt me lopetan tonne. Ja tietysti toikin yleensä on aika mukavaa. Nyt me on niinku aika hyvin näköjään kehittänyt tähän tää sen jutun, että mitä me juoksen. Hetkinen. Me ollaan jo 19 rundilla. Ja me tehdään näin. Toi meni liian lähelle. Mun ei olisi pitää riskata tuota. Ei se mitään, se onnistuu. Niin kauan kuin kaikki onnistuu, niin me on ihan tyytyväin, mutta toi oli aika lähellä. Cannot plant here, miksei? Selittäkää minulle, miksi ei? Minä vaadin selitystä. Oikeastaan me voisin jättää tälläkin rundilla vielä yhden henkiin. Ja sitten käydä hakemassa randomisoidun perkin tuolta hienosta laitteesta. Nimittäin, se on oikeasti se laite, se on hyvä. Ja nyt kun mä oon Reikan kakkoin, tällä ei tuu splashdamakea, me tiiän. Mut silti toi PHD Flopper on ihan kiva, jos mie vaikka saan normireikani jossain vaiheessa. Ja yleensäkin, koska PHD Flopper on legenda. Sit ei vaan silleen vaan voi poistaa pelissä. Aina jotenkin löytää tiensä takaisin sinne. Ouch. Noin. Yksi jäljellä. Hienoa. Vai onko? Kaksi. Yksi. Mikä mun piti hakea? Noin, random perkki. Käymme hakemassa randomisoidun perkin. Kyllä, kiitos. Tää menee yllättävän hyvin kyllä tää matsi. Ei mitään. Kauankohan me on jo pelannut oikein? Me saatan uploadata tän kahteen osaan, jos tää on just niinku joku tunnin. En mä tosin tiiä. En mä oikein tiiä. Tuolla on random perkkikone. Pim! Mikä perkki mulle tulee? Se on mulekik! Kaikista turhin perkki koko pelissä, mutta minä silti otan sen, koska nyt minä sitten taas pystyisin hakemaan sen Boomhildan. Me haluisin, joten katsotaas. Okei. Okay. Toi oli täysin turhaa, mutta kun minä haluaisin löytää... En mä halua löytää tota. Me haluan löytää... Mauserin. Hello, tuossa on muuten se zombikilven osa. Missä? Täällä on jossain pakko näissä kasoissa olla Mauseri. No ihan sama. Ihan sama. Mä en nyt ens välitä siitä. Mä siis nimittäin... Tää on ainoa mappi, missä saa alkupistoolin takas sen jälkeen, kun sen on jo sen jälkeen, kun sen on jo heivannut johonkin. Ja minussa on aika hyvä juttu. Ottakaa, me vaan ihan nopeasti tarkistaa, että mun tallennukset vielä pyörii, ettei me vaan tuhlaa mitään. Meidän tallentaa näköjään 52 minuuttia, että joo. Tästä tulee kiinnostavaa kohta. Tämä yritys niin kuin meni hyvin. Verrattuna niihin kahteen aikaisempaan, niin me on oikeasti tyytyväinen tähän. Me on tyytyväinen tähän videon laatuun, mitä minä saan aikaiseksi. Ja sitten me saan vielä Reikan Mark 2. Me saan sen vielä päkäpansattua. Niin tässä pelissä on tapahtunut kaikki se oikeastaan, mitä me haluamme näyttää. Paitsi easter egg ja sitten nämä ihme staffit. Ja sit noi build-up-lesit, mut mä en ens yleensä tee noit build-up-leseja, mä oon jotenkin tylsä niitten suhteen. Mä en jaksa ikinä tehdä niitä. En mä tiedä mikä minus on, mut mä en jaksa tehdä niitä. Se on joku jännä juttu. Minusta se vaan vaikuttaa niin tylsät käydä etsimässä, niinku niin on edes kiinnosta missä ne osat on. Niinku joku zombies, niinku toi zombie shield. Se on tällaisia rundeja ihan turha, plus se on single player, se on ihan turha. Se et tee sillä oikeastaan mitään. Joten sen takia me on vähän niinku jättänyt noin koska me oikeastaan zombia, kun pelaan. Niin, me pelaan niinku 95% ajasta sooloa yksin. Ihan sen takia, koska me vaan haluan. Me tykkään pelata sooloa. En mä tiedä, minkä takia. Mut siis, se on vaan mun juttu sit kai. En mä oikein tiedä, mikä siinä olisi muuta erikoista. Tykkään pelata enemmän sooloa. Tää ei ole ehkä fiksu idea.
Jos me kuitenkin vaan lähden karkuun. Kauankohan me pystymme jatkamaan tuota? Sanotaanko, että jos me pääsen roundille 30, niin siihen me lopetan. Siihen me sit lopetan. Sain tuplapisteet, sitä mä en tarvitse. Koska tota, roundi 30 on jo jotain sellaista, mikä on niinku tota... Nyt me saan maksamatkin hyvä, molempia aseja. Loistavaa. Roundi 30 on jotain sellaista, mikä on niinku kuitenkin aika korkea. Niinku, siis tietysti se vaihtelee eri ihmisten näkökulmasta, mutta roundi 30, niin oh no. Tästä rundista tulee paha. Me tiiän sen. No, otetaan vaan tää, pidetään tää esillä koko ajan, niin ehkä mulle ei käy mitään. Pakko päästä pois tästä. Nimittäin taas jostain syystä, taas kerran, kaikki kolme robottia päättää tulla samaan aikaan mun perään. No ei ne varmaan mun perään tulos, mutta et siis, you know, you get it. Pakko vähän tota pelata eri tyylillä. Me tuhlasin tossa just tosi paljon ammoa, mutta noin kaikki robotit ohitti minut, joten se oli todellakin sen arvokasta. Tai siis se oli sen arvokasta. Siis sen arvosta. Please. Se oli sen arvosta. Okei, hyvä. Ja nyt ne ei varmaan taas ilmene toiseen kolmeen rundiin. Arviolta. Kaivetaan sitä kasa. Sieltä tuli zombi. Okei, mä en halua kaivaa sitä enempää. Tää kovasti tota, tykkää hokea toi. Oh god. Oh no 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 no. Me oli jo hetken menossa tohon monkeybombeille, mutta ehkä mä en kuitenkaan sit hae niitä. Tää tota, kovasti ja sämäntä puhuu, että tota... Että tota, meidän pitäisi auttaa sitten kaikkea. Mut sit kun niinku me sitä ei auta, niin sit se alkaa rakeamaan sit. Ihan niinku normaali 5-vuotias lapsi. Oh, mitä he? Mitä? Työ näitte tos just täydellisen esimerkin siitä, miksi työ ette ammu liian pitkään. Sama zombilauma. Mä keskityin puhumiseen ja mä pelasin ton niin tyhmästi. Ei oo totta. Mä pelasin ton niin tyhmästi. Mut tiettekö mitä? Minu ens haittaa. Mä oon tyytyväinen. Mä oon tyytyväinen tähän, koska tota... Minusta toi oli hyvä peli. Me sain näytettyä teille paljon erilaista tavaraa ja... Tavaraa, no... Miten nyt haluatte sanoa ikinä? Ja sain vedetty vielä pitkän aikaa junakin, mutta sit ja vielä ohitin ne robotitkin monta kertaa ja sit tolleen niinku pim. Toi meni hyvin. Se meni hyvin, mutta toi loppu oli huono. Mut tiettekö mitä? Toivottavasti nautitte tästä videosta. Jos nautitte, niin muistakaa laittaa peukalo ylöspäin tälle videolle, koska se auttaa tätä videoa ja mun kanavaa aivan hurjasti. Se on niin lyhyt toimi ja se auttaa silti niin paljon. Niin vähän, mutta niin paljon. Okei. Okay. Nyt mie menen syömään jotain. Mulla on aikamoinen nälkä, koska tää peli kesti vähän kauemmin kuin mä oletan. Mutta toivottavasti nautitte. Nähdään ensi kerralla ja näkemiin.